Soolosoittomeininki. Eli periaatteessa meidän skaala on kaikki mustat napit, mukaan luettuna yksi valkoinen. Lähtee tuosta S:ltä. Päädytään S:lle ja tossa on sitten se meidän blue-noutti. Blues-ääni on siellä. Sitä voi välillä sinne tarjota. Ei sen kummempia sääntöjä. Kaikki jutut, mitä soitatte, on oikein. Ja yleisiä ohjenuoria, semmoisia, mitkä auttaa, niin voi aloittaa tuolta ja päätyä sitten samalle äänelle, joko samaan kohtaan tai eri paikkaan. Ja välissä muistaa pitää pieniä taukoja, että ehtii miettiä ja yleisökin sisäistää kuulemaansa. Niin se kuulostaa yleensä musikaaliselta. Niin, mutta vaikka näin. Esimerkiksi.